voisi tulla päätieltä. Kisa saa useita tarkastusasemia. Jokaisella on pysähdyttävä. Onnea. Valmiina. Herra Gruber, tuolta voimme kysyä tietä silmälääkärille. Mitä tuo meteli on? Hei vaan. Irlantilaisten lämmin vastaanotto. Tuolla tavalla ei saisi ajaa. Katsokaas, hukkasin silmälasini. Ja sitten optikolle ja vähän äkkiä. Seuraavaan kaupunkiin. Tässä tämmönen kartta. Minä en voi lukea ilman lasejani. Sinun pitää lukea karttaa. Osaatko varmasti suunnistaa ja ajaa yhtä aikaa, nuori? Kyllä vaan. Karhut osaavat suunnistaa. Kiitoksia avusta. Onnea. Tarvitsetta sitä. Onko kartan seuraaminen vaikeaa, karhuherra? Ei enää, herra Gruber. Minä niin toivon, että pääsemme pian sileämmälle tielle. Nyt on hyvä. Hyvin ajettu, karhuherra. Kiitos, herra Gruber. Ajatella, että epäilin ajokykyäsi. Menikö meiltä rengas lyttyyn, karhuherra? Enemmin lytyssä kuin rouva Birdin pannukakku. Minulle käy usein tällä lailla. Osaan vaihtaa renkaan vaikka silmätummessa. Kas niin. Hyvin vaihdettu, vaikka itse sanonkin. Näyttää oikein hyvältä. Vaikka et nähnyt, mikä rengas piti vaihtaa. Voi. Minä autan. Nyt kohti optikkoa ja sitten sinne jättiläispaikkaan. Mutta ensin pitää vähän siistiytyä. Jos muistan oikein, takapenkillä on riepu. Mitä nyt, karhuherra? Tippuisen lipsahti. Pitäkää kiinni. Missä olemme? Tallissa. Olipa hyvä, että törmäsimme pehmusteisiin. Taitaa olla parempi, että kuljemme lopun matkaa jalkaisin. Ei aavistustakaan sijainnista, mutta seutu on rauhallista. Onko sinulla vähän köhä? En se ollut minä. Mutta se on härkä. Nyt juostaan! Juostaan! Taidamme olla jo niin kaukana päätiestä, että me ikinä löydä perille. Kysytään tuolta hepulta. Päivää! Reitillä olette, pojat. Tässä seuraavat ohjeet ja koska olette päässeet tänne asti, niin muissa pisteissä ollaan oltu sokeita noiden kavereiden suhteen. Vain kaksi per auto, ei matkustajia. Meillä on vieraita, herra Gruber. No niin, tästä saatte vähän purtavaa matkalle. Kiitos. Kiitos. Näkemiin. Näkemiin. Jakakaa ne. Jopas nyt. Emme taida ikinä päästä perille. Herra Gruber. Mitä nyt? Jättiläisen valtakatu. Ihan kuin esitteessä. On se ollut valtavan kokoinen, kun on tarvinnut tuollaiset lohkareet jalkansa alle. Jättiläisiä ei ole. Se on luonnon muokkaava. Ainakin on suosittu turistikohde. Täällä on niin paljon porukkaa. Voisitpa nähdä heidän, herra Gruber. Oi ei. Ei mikään onnenpäivä vai mitä. Voitko sulkea katon? Anteeksi. Lasit. Nyt on hyvä. Varsin outoa. Täällä on ollut menossa jokin autokilpailu. Onneksi se ei ole yhtään haitanut meitä. Täytyy sanoa, karhuherra,
Kaikki kääntyi sittenkin parhain päin. Kiitos ajotaitojesi. Odotas kun kerron luusi tädille, vaikka en tiedä kuinka saan kaiken mahtumaan yhteen postikorttiin.